Okay. So it's July 31st. We're in Itaranta in Kotka, Finland, and here I am with Marietta and with Katja, her daughter, who will be translating for us. And so maybe I will share a little bit about the project and you can translate for her. This project, the idea is, well, I'm traveling to different countries and I'm interested in learning about the memory that mothers have about their births and to make it where we can share the birth stories and learn from them through stories. Mm-hmm. Elikkä Inti siis matkustaa ympäri maailmaa ja tapaa naisia siellä ja sitten hän kerää tarinoita synnytyksistä ja se idea on se, että niinku niistä voisi sit niinku jokainen oppia niistä tai ne voi niinku jakaa ja sitten niistä voi oppia toinen toisiltaan. Yeah. Mm-hmm. So it's sort of to have like a tradition of storytelling and a collective memory, but also to see like how different women birth in different parts of the world and what are the real experiences of women. Mm-hmm. Eli tämä on sellaista niinku tarinankertomusperinnettä toisaalta, mutta myös toisaalta sitä, että minkälaisia eri kokemuksia eri puolilla maailmaa naisilla on synnytyksistä. Probably there's quite a lot different kind of experiences around the world. That's what she said. Yeah, it's true. And the story, I will use it right now. It will be online on a YouTube channel. And then if someday I make a book or an art project, then I may use parts of the story with the other stories. Elikkä nyt nämä tulee YouTube, elikkä se on sellainen internetin video-ohjelma, että sinne voi kuka vaan perustaa kanavan ja sitten sinne laitetaan, ja Indialla on nyt oma kanava siellä, ja sitten hän laittaa sinne näitä lähetyksiä, ja jossain vaiheessa, niin nyt ne tulee sinne, ja jossain vaiheessa, jos hän tekee kirjan, niin hän saattaa käyttää jotain osia näistä haastatteluista siellä. And she at any point can say if she doesn't want to answer something, that's totally fine. And also, while the recording is on YouTube, if she doesn't want it there, I can take it down as well. Okay. Ja jos on joku kysymys, mihin sä et halua vastata, tai tuntuu sellaiset, että ei halua, niin sä voit aina sanoa, että joo, että ei. Että vaikka on äänitys käynnissä, niin sä voit aina kieltäytyä. Ja sitten kun tää on siellä YouTubessa, että jos sä jossain vaiheessa haluatkin, että se ei ole, että sun ääni ei ole siellä ja tarinat kuultavina, niin sä voit sanoa, että mien haluakaan. Ja sitten hän ottaa ne pois sieltä. So now I just wanted to ask her if it's okay for her if I use the story in my project. Onko ok, että... Thank you so much. And if she could tell us your name? Kerro oma nimi. Marietta. And we can start wherever she wants to start it. In her birth stories. She can start anywhere she likes, pregnancy or a birth, wherever she wants. Sä voit aloittaa niinku kertomaan niinku vaikka raskausajasta tai synnytyksestä tai ihan mistä sinusta itsestäsi tuntuu. So sorry. I just realized maybe it would be nice if she told us something about herself first. Okay. Who she is. Okei. Ymmärsit se, että jos sä kerrot jotain vielä itsestäsi ennen kuin me aloitetaan niistä. What could that be? It could be like what she did in her life or what she enjoys doing. Mitä olet tehnyt elämässä, mistä pidät. She went to school. Missä kävit koulun. She could tell us about that. Koulua ehkä siitä, että se oli aika nuori, kun siellä olit. Joo. No niin. Mä olin 21-vuotias. Tai 18-vuotias, kun kävin sairaanhoitajakoulun. I was 18 when I went to presidentin luvalla. Nursery school and olin alaikäinen. She was underage, so she needed a permission for the president to do go that. To school. Yeah, go to school. 3,5 vuotta sairaanhoitajakoulua. 3.5 years nurse school. Joo. Ja olin 21-vuotias, kun menin naimisiin.
She was 21 when she Yeah. get married. Uh-huh. Ja kohta siitä sain ensimmäisen lapseni. And soon after Mm. that she got her first child. Okay. Yeah. Okay. Joo. Mhm. Mitäs sitten vielä? Joo, me asuttiin Helsingissä. They lived in Helsinki. Joo. Ja kävin töissä ihan loppuun asti odotusajan kuukausi ennen synnytystä. Jäin pois töistä. Missä se oli töissä? Lastenklinikalla. Okay. She was working in Lastenklinikka, which is hospital for children. Mhm. And she was working the whole pregnancy until the last month of the pregnancy. Mm. So month before the birth, she stayed at home. Mhm. Joo, se oli aika raskasta aikaa lopussa. Ison mahan kanssa ja pitkä matka töihin. It was 2 bussilla. Ja quite hard in the end because the belly was so big and she had to take 2 buses to go to work. Mm. sitten syntyi poika. And then there was a boy who was born, Joo, sellainen 3,5 kiloinen. 3.5 kilos. Mm. Joo. Ja sittenhän me asuttiin siinä vissiin vuoden verran ja muutettiin tänne Kotkaan Helsingistä. And then they lived for a year in Helsinki and then moved here to Täällä oli Kotka. kaikki ystävät ja suku. Niin All oli the hyvä. friends and family lived here in Kotka. Mm. Mhm. And what was the birth like? Did anyone ever talk to her about what birth was, or did she know before having a baby? Minkälainen se synnytys oli ja oliko joku kertonut sulle synnytyksestä tai niin kuin lapsen saannista etukäteen? No ei oikeastaan, mitä koulussa, sairaanhoitajakoulussa on. Ja She had on nähnyt synnytyksiä Siellä koulussa. koulussa. Okay, when she was in school for the nursing, then she had learned about births there, and she had even seen been in births. Yeah. Oh wow. No mulla meni lapsivesi kotona The water broke at home. ja sitten menin sairaalaan. Ja aamulla joskus 8 ajoissa. Then, well, I can say when I translate it. Okay. And then I went to hospital about 8 Uh-huh. o'clock in the morning. Mm. Ja illalla 8 aikaa syntyi poika. Ja And in the evening at 8, the boy Joo. was born. Mm. synnytys tuntui erittäin helpolta, vaikka oli ensimmäinen lapsi. Sain ilokaasua. Kun lapsen pää tuli ulos, niin sain ilokaasua. Okay, she said the birth felt very easy, even though it was the first Mm. born. And when the head was coming out, she got this Mikä se on? Ilokaasu. mask with a gas. The gas? Yes, Mhm, the gas. laughing gas. Yeah, laughing gas, exactly. Uh-huh. Yes. Mm. Oli ihan helppo olo, ei mitään. It was Ei mitään so pahaa easy. jäänyt mieleen. No any hard feelings. Oh wow. Joo. That's amazing. Yeah. And was her husband able to be there with her in the hospital? Saiko aviomies olla mukana? Ei silloin. Ei. No. She had to go by herself? Yes. Mm. Did she know people there because she worked there? Oliko se synnytys samassa sairaalassa kuin missä sinä olit töissä? Ei, se oli siinä naisten klinikan. Tunsitko sinä sieltä jotain sieltä En synnytys? tuntenut. Mm. No, it wasn't the same building, so and she didn't know anybody there. And I'm interested in like the birthing positions. Was she on the bed or did they let her walk around in the hospital? Mitä sitten se synnytys, niin kun aikana, että saatko sinä kävellä siellä sairaalassa vai pitikö sulla olla sängyllä vai mikä oli se synnytysasento? Ei saanut lähteä minne kävelemään koko ajan. Pitikö olla sängyllä koko ajan? Sängyssä koko ajan. No, it was not permitted to walk around. You had to stay on the bed. Oh. Yeah, all the time.
And was that difficult when she was like lying down to have the contractions, or was it okay? Oliko vaikeaa, kun sun piti olla siis elällä sängyssä, kun tuli supistuksia? Sanottiin, että käännytään kyljeltä kyljelle. Nopeutti synnytystä. It was told that you should turn from other side to other side so that the birth would get faster. And in that birth, did she have an epidural or something like this? Oliko sulla jotain epiduraalipudustusta tai jotain Ei muuta? silloin ollut. Mitä vuonna se oli? 66. It was in 1966. So there weren't any epidural or something available. Oh, at that time. Yeah. Wow. That's amazing to hear her say that it was easy, because I feel like I often don't hear that. But Tina also said her daughter that her birth she felt like was easy. Yeah. So it's curious to hear. Indi sanoi, että se on jännä kuulla, että sinä sanoit, että se oli helppo, vaikka se oli ensimmäinen lapsi. Ja sitten, että Tiinakin sanoi, että Tiinallakin oli helpot synnytykset. Mutta kun Tiina syntyi. When Tina was born, 2 years later, 2 vuotta myöhemmin, eikö niin? Ehdin olla 20 minuuttia sairaalassa. Minä läksin niin myöhään kotoa, että minä olin päättänyt, että minä lähesin ennen kuin se oli jo kohdun suu aivan auki, kun minä olin sairaalassa. So, with the second child, so 2 years later, she had decided not to go very easily to hospital. So she wanted to stay at home as long as possible. So when she went to hospital, there was the uterus was opened totally, so 10 centimeters, and after 20 minutes, Tina was born. Wow, very fast. Yeah. And how long was it since she started to have contractions in that birth? Kuinka kauan sitten, kun supistukset alkoi, niin oli siihen synnytykseen? Niin muista, mun kotona oli pitkään, kun me siellä... Saman vuorokauden aika vai yöllä vai? Joo. Me siellä pyörin sängyllä ja Petri silitti mun tukkaa ja sanoi, että kyllä sä äitinen oli. She don't remember how many hours or something, but she remembers that the first child was caressing the head. Yeah. Mama, it will go over. It will go over. Oh, yeah. When she was in labor at home? Yes. Yeah. Oh, that's really sweet. Mutta olit sinä yksin Petrin kanssa kotona silloin? Ei, isä oli kotona. So there was Petri, so the firstborn, 2 years old, and Marjatta and husband at home. Oh, that's really nice. And what made her decide to stay at home for that part of the birth with her family? Mikä sai sinut jäämään kotiin niin kauaksi, että et mennytkään sairaalaan? Koska me ei ole siellä Petrin kanssa ole niin pitkään, eikä mitään tapahtunut. Niin siinä kanssa synnytyksessä? Niin minä ajattelin, että minä lähden niin, että minun ei tarvitse maata siellä niin kauan. So, with the first child, she thought that she had to stay so long lying on the bed at hospital just waiting. That's why she wanted to stay at home as long as possible. That makes sense. Yeah. Tiina 4 kiloa 100 paino. Yeah, and Tina, so the second child was 4 kilos and 100. Quite big. Bigger. No, Petrihän oli pieni 3. The first child, Petri, was smaller. Very interesting. And how was it to then be a mother and have like 2 children? Was it an easy transition into being a mother and taking care of the children, or was it hard? No sit sulla oli 2 niinku pientä lasta, niin minkälainen se siirtymä siitä oli siihen, että sulla on niinku 2 lasta 1 lapsen sijaan ja 2 pienen lapsen kanssa kotona? Ei, miehän tykkäsin ja halusin paljon lapsia. Ja se sujui minusta oikein hyvin, mutta mun äitihän asui lähellä. Että aina sai apua, kun tarvitsi.
She has always loved children, and she has always wanted to have a big family. And she enjoyed taking care of her children. And her mother lived quite nearby, so she got help also from her mother. Beautiful. And then when did they decide to have... Pasi is the next child? Yeah. Pasi. Pasi. Milloin te päätitte sitten hankkia Pasin? Jaha, en nyt muista monta vuotta niillä on. Tiina on 5 vuotta. 6, 9, 8, 4 vuotta. Joo. Tuntui vaan, että kun ajateltiin isoa perhettä, niin... Ja. Okay, so 4 years later they got third children, and there was nothing special. Just when wanted to have more children, it was natural. And was the birth any different than the other births? Oliko Pasin synnytys erilainen? Joo. Yes, it was. Ja lapsivesi meni, niin me menin sairaalaan. Water broke and then she went to hospital. Ja siellä useampia tunteja oli. Aamuun meni. Menit sinä illalla sinne siis? Joo. Yeah. She went there in the evening and she stayed there many hours and nothing happened. So in the morning, Joo, ja sain näitä oksitosi. Tämmöisiä tabletteja. Oliko se oksitosi? Minä en muista nimeä, mutta kuitenkin tabletteja, että sitä käynnistettiin. So she got some medicaments to get the birth started and the contractions. Joo, ja sitten tuli aamu. Then morning came. Sairaanhoitajat tuli ja sanoi, että tätä ei jätetä aamutyöläisille, tämä syntyy nyt. Elikkä ne yöhoitajat. Yöhoitajat. So the nurses the midwives who were working the night shifts, they said that this child will born now. We will not leave this for the morning shift. No kohdun suu oli auki. Ne sanoi, että ponnista ja ne työstä sitten mahan päältä, että poika tuli sieltä. So how do you say that? Is it uterus or is it opened like the cervix? Cervix, okay. Was open 10 centimeters. And then midwives say that's just push, and they were pushing on the top of under the breast, on the top of the uterus. Yes, so that the child will come. Oliko sulla 2 vai monta niitä hoitajia työnsi sitten siinä? 1 hoitaja siinä oli. Okay. Toinen oli siellä jalkapäässä suostaan mennä. One midwife was pushing and the other was taking the baby. And how was that to have a midwife push on the top, because she had already had 2 babies? So how did it feel? Miltä se tuntui, kun se kätilö siellä työnsi, kun sulla kuitenkin jo 2 synnytystä oli takana? No ei se, minä ajattelin, että tästä päästään eroon nyt tällä tempulla. Ei tarvitse enempää. En minä muista enää yhtään. She can't really remember, but as far as she remembers, it wasn't so terrible. She was just thinking that, so now this will be fixed when the midwife helps. She wanted the baby to come. Yeah. Oli ihana vaan, kun sai vauvan tehdä. It was so wonderful to have the baby on your arms. Was she able to receive the babies in her arms right after they were born? Sait sinä aina jokaisessa synnytyksessä vauvan heti tähän syliin, kun ne syntyi? Mie nyt Pasi ainakin oli. Joo. Ja sinut on saanut. Mie en muista enää, Tiina, miten se... Et muista 2 ekaa? En muista oikein mitään. At least the third and the fourth child, she was able to get them. But the 2 first, she can't remember. Kyllähän ne sitten, kun tietysti kun oli laittanut kapaloihin ja näin tuo sitten. Quite fast when the child were put on some blanket, but perhaps not straight after the born. And what did it feel like the first time that she held her children? No miltä se tuntui, kun ekan kerran otti se vauvan syliin?
No sehän oli ihmeellistä. Well, it was amazing. Joo. Sitten oli tämä last one. Joo. And the fourth children was born 1977. That's you, right? Yeah. Joo. Pekka vei minut aamulla. Minä olin käynyt siellä ennen jo, kun mulla oli supistuksia, mutta ne sanoi, että odotellaan kotona. Ja Oliko se niinku päiviä aikaisemmin vai? se oli jotain muutama päivä. Me oltiin tuolla rannalla oltu, minä siellä pesin mattoja ja muita. Niin Mutta senhän täytyy olla kesällä, koska me se syömme oli lokakuussa. joo, mutta että joo. Okay. Mutta se kai sitten, minä olin käynyt jo aikaisemmin siellä Okay. Tyrkyllä, kato kun mulla oli supistuksia. Yeah. She had some contractions some months before, and then some days before she had some contractions, and she went to hospital, but they said that go home to wait. There's nothing happening now. Joo. No sitten me menin sinne ja ne kysyi minulta, että mitä varten minä tulin. Ne oli käskenyt sitten tulla tänne, jos ei seuraavana päivänä. Niin, että kun sulla oli edellispäivänä ollut. Niin. So she had the day before she had the contractions and she went to hospital and then they sent her back home. And then they said that come back on the morning if nothing has happened during the night. And she went back there and then the midwives asked, what are you doing here? Minä sanoin, että en lähde pois. She said, I will not go home before this child is born. Sitten laitettiin suoneen näitä lääkkeitä, että tuli supistukset. To get some contractions, they put on Then IV. yeah. Some, I don't know, some oxytocin, I don't know what's now. Joo. Ja sittenhän siitähän tuli siis niin kovat supistukset siitä lääkkeestä. But medicament, it's not medicament. The you can call it the meds. Meds, yeah, gave very, very hard contractions. Joo. Did she feel it was harder than, because in the third birth she had a tablet, right? Yeah. And this time she had the drip. Joo. Yeah. Was it different? Ekassa Basil, sä saat niitä lääkkeinä. Ja nyt se tuli. Tablets weren't not working, she said. aika semmosia. Mutta sitten kun se laitettiin suoneen, niin se oli. Se oli aika Yes, and when it was when they put the IV with the meds? it was very hard, and really she remembers that the difference between the IV and the tablets, it was harder with Really IV. strong. Yeah. Joo, ja sittenhän se aika nopeasti synnyit. Joskus 1-2 aikaa And päivällä. then so I was born quite fast after that. Some hours after. And what does she remember about that, the moment when you were born? Mitä sinä muistat siitä, kun minä synnyin? Se oli aika nopea synnytys sitten, kun minä sain niitä. It went quite fast. Mutta repesin vähäsen. Ja ne ei ommelleet sitä. Eli sen on sitten myöhemmin gynekologit sanonut, että toi olisi pitänyt ommella. Onko sitä korjattu sitten myöhemmin? Ei, minä sanoin, että ei niitä but she I have to check what word. When the birth was so fast, the skin tore. Yes. Oh. Yeah. In the last one. Yes. And she wasn't. They did or they didn't. Stitch? They didn't stitch. And she thought that perhaps they should have done that. Afterwards, a gynecologist has said that that should have been done. And what was the healing process for that? Minkälainen se paranemisprosessi siinä sitten sen repeämän kanssa oli? Kyllä se sitten parani ja en muista nyt enää niin, mutta kyllä ei muuta kuin suihkutuksia, paljon suihkutuksia joka kerran vessan kerran. It just healed on the own process, and she had to
just take lots of warm showers and what was it like when you brought Katja home and the other children met her? Minkälaista oli, kun sinä toit minut kotiin ja muut lapset tapas minut? No nehän oli ihan innoissa. Tiina oli heti, että hän hoitaa. Naapurissa oli sama tapaus, että siellä oli pieni vauva, että Mikko oli syntynyt sit sen jälkeen. Niin. They were quite excited, especially the big sister, and she wanted to take care of me. Oh yeah. Joo, sai olla varovainen välillä. The mother had to be take a bit care for the other children so that the baby won't be hurt. Because they were excited. Yes. Oh, interesting. And what is it like to think about her births now, so many years later, after she's had them? Miltä nyt tuntuu miettiä, kun on kuitenkin mennyt niinku jo 46 vuotta siitä, kun sä oot viimeiseksi synnyttänyt ja niinku, niistä synnytyksistä on niin pitkä aika? No niin kuin näkyy, vähän herkistyy. Well, as you can see, it makes her sensitive. Yeah. Tuntuu täällä. It feels in the heart. It's a really big experience. Isot tapahtumat. Kyllä, joo, ja niitä voi unohtaa. Yes, you can't forget those. Can't forget them. And if it's okay to ask, she doesn't have to answer, but what does it bring up for her? Like, what feelings? Sun ei tarvi vastata, mutta pystyt siellä kertoa, että minkälaisia tunteita se tuo sulle? Nämä muistelut aina niin synnytykset. No, niin kuin näkyy. Itkettää. It makes me cry, she says. Mutta ihan ihania tunteita, ei mitenkään pahoja. But wonderful feelings, not bad feelings. It's nice to hear that she has good memories that are coming from those moments. On kiva kuulla, että niistä on jäänyt, niin kuin, tai tulee hyviä muistoja mieleen. Joo, ja sehän oli enemmän semmoista rikasta aikaa, kun lapset syntyi ja perhe kasvoi ja oli elämää ympärillä. Ja nyt ollaan vaan tällaisia vanhuksia. It was very, she thinks it was very rich time and very happy time when the family was growing and the life was all around you and the children were young. And then she said that now we are just two of us here alone. Wow, it must be like she must have so many memories of like all this life and now to have grandchildren as well and to be seeing it from a different perspective. Niin sulla on niin paljon kaikkia kokemuksia ja nyt niinku pitkä elämä ja niinku monta eri tapahtumaa siellä ja niinku, että nyt on lapsen lapsia. Niin ja lapsen lapsia. And great grandchildren. And great grandchildren. Yes, Arvi and Vilho and Signe. Wow, and Signe, yes, 3. What is it? I was gonna ask what it's like to when you have grandchildren, but now I'm curious also what it's like to have great grandchildren. Hän ajatteli alun perin, että kiva kuulla, että minkälaista on, kun sai lapsenlapsia. Mutta myös sitä, että miltä sitten, kun saa lapsenlapsia. No sehän on ihanaa, kun ei tarvitse huolehtia heistä sillä lailla, saa vaan nauttia. It's lovely because you don't need to worry so much and take so much care of the children. You can only enjoy and have the joy. Yeah, that must be crazy to meet your own great-grandchildren too. Not everyone has the opportunity to meet them. It's amazing to see like her have tears in her eyes and to still feel after it so deeply. 47 years. Yeah. Yeah, and more. Yeah. It's quite amazing.
Did she think that she would ever meet her great-grandchildren? Ajattelit sinä koskaan, että sinä tapaisit sun lapsen lapsen lapsia? No en. Minä ajattelin, että jos mä tapaisin niin kuin lapsen lapsia. Ei tullut mieleen, että näin vanhaksi saa elää. She wasn't thinking about meeting great grandchildren. She was hoping to meet grandchildren. I was wondering what it's like for her as a woman to first like become a mother, but then also after your children grow, like what is it like? And maybe now in her life where now there's no children in the house, how does that make her change like inside herself? Miltä se sitten tuntuu, kun niin kun lapset lähtee kotoa eikä ole niitä enää siinä pyörimässä? No, te olette niin pienenä lähtenyt, mutta iso. Mitä minä nyt sanon? Ja kun niin kun jää sitten kahdestaan. No se on uusi elämäntilanne sitten, kun jää ihan kahdesta. Mutta on iloinen siitä, kun lapset on löytänyt ja heille syntyy lapsia. Se on sellainen ilon aihe. Mutta sitten se on se asia erikseen, kun jää kahdestaan. She feels happy to see that her children has found and has got their own families and children and spouse and but it's a different thing when you just stay together on just two of you. Why is it different? Miksi se on niin erilaista? Kun lapset lähtee. Tai kun on kahdestaan. No, pitää keskittyä siihen, että kun oli lapset, silloin oli puhe vaan, oli lapset ja niiden asioista, niitä hoidettiin. Ja meillähän isä matkusti paljon ja nyt pitää niinku keksiä sitten jutun juurta, ei se nyt ihan näin. Keksiä yhteistä tekemistä. Yeah. When the children were young, the life turned around taking care of them and the house and doing that. And father worked a lot abroad and he wasn't so much during the weeks at home. So mother was taking care of the family. And now when they are just two of them at home, you have to, she said that you have to concentrate on that you have to find something to talk about and something to do together. That's quite interesting to find things to do and to spend the time differently. Mielenkiintoista, että se just, että täytyy miettiä, että mitä sitten tekeekään kahdestaan. Ei silleen sitä parisuhdetta tule hoidettua, kun lapset on pieniä. You don't take care so much of your relationship with your husband when the children are small. Does the relationship change after you have children and then when they're in the house? Muuttuuko parisuhde sitten, kun saa lapsia? Kyllä se vähän muuttuu. Joo. Yes, a little bit. Okay. I feel like I'm asking so many questions, but what would she, if she met other young women who were going to have children, from all her experiences, what would be her advice to tell these women? Mitä haluaisit sanoa niin kuin sun neuvona kaikella sun kokemuksella sellaisille nuorille naisille, jotka aikoo hankkia lapsia? Jaha. Mitähän minä nyt sanoisin? Täytyy tarkkaan miettiä. I have to really think. Lapsethan on ihana ja kun jos molemmat
parit haluaa lapsia, niin sehän on erittäin hyvä. Ja lapset on ihan kun syntyy, mutta kyllä sitten parisuhdettakin täytyisi niin kuin hoitaa, ettei vain keskity niihin lapsiin koko ajan. When the children, if both of the couple wants to have the child, it's a great and wonderful thing to have the child together. But you should also take care of your partner and not focus only on taking care of the children. Yeah. Mutta näin kun minä sanoin, että me ollaan oltu kohta 60 vuotta naimisissa, hyvin tunnetaan toisemme varmaan, niin se, että kun vanhetaan yhdessä, niin täytyy hyväksyä se, että molemmat vanhenee ja pitää huolta toisesta ja että yhteys säilyy. Ettei. They have been married now nearly 60 years. Wow. She said that she thinks that they know each other like very, very well. And then you just have to accept that that you are getting old and you have to take care of the other one. And you have to accept also that your partner is also getting older. Tulee sairauksia ja tulee kaikkea. There's sickness and everything. Changes. Muutoksia. Muutoksia. Mutta näin kun mekin ollaan pitkään oltu, niin täytyy sanoa, että kyllä se niin kuin syönee se yhteys, mitä vanhemmaksi tulee. The older you get, the connection between the couple just it deepens and gets stronger. Joo. Yeah, I can't even imagine to be with someone for so many years. Like you must know them on a completely different level after all those years. Et se on hämmästyttävää, että kun on niin kauan yhdessä, niin täytyy kyllä niinku ihan eri tasolla sitten tuntea se toinen. Niin, silloin kyllä. jos vertaa mitä alussa. Nuorena ollaan niin, se on niin semmoista, miten se nyt sanoo. Sano siellä, jos olet nuorena. Minä käännän vaan. She said that when you are young, it's so, and couldn't find the word. Joo. Is there anything that she would like to share that I haven't asked her or that she thinks is important? Onko jotain, mitä se haluaisit vielä jakaa? Jotain niin kuin muistoja, mitä tulee mieleen, tai jotain sellaista, mitä Indi ei ole muistanut kysyä tai tullut kysyneeksi? En osaa sanoa. No, that's not That's okay. No tietysti sehän meillä on, että Petrihän on, me ollaan yksi lapsi on kuollut meiltä. Well, one thing is that one of the child, so the firstborn, Petri, is dead. So that's a big tragedy in the family. Thank you for sharing. I think sometimes death is so hard and it's easy to say it's not real, but I really appreciate her sharing that because it's also a part of life and sometimes it happens. Yeah. It's good to talk about it. Kiitos kun jaoit sen, että se kuuluu, niin kuin, että elämässä tapahtuu sellaisia asioita. Niin, joo, kyllä. Että se on hyvä niin kuin niistä kanssa kertoa. Ja kiitos siitä. Ole hyvä. Well, I feel really thankful that she opened up her home and also all her stories and was able to share them today. Kiitos, että niin kuin, avasit kotisi ja tarinasi ja jaoit ne hänen kanssaan. Yeah, it's so special to have like
someone who is older and who has had so many more experiences, and to be able to share some of that wisdom about these things such as childbirth and being a mother, I think it's like a really different perspective, and it helps also the young people to learn more things about what it means. Kiitos, että jaat niin että sulla on niin paljon sitten tavallaan kokemusta ja niin kuin, pitkä elämä ja siitä, että sinä pystyt jakamaan sen muiden kanssa. Se varmaan auttaa muita sitten myös niin kuin, saamaan vähän uutta näkökulmaa siihen niin kuin, omaan tilanteeseensa. Elämästä tulee hyviä, huonoja, tai avioliitossakin hyviä ja huonoja aikoja, ja kaikista pitää sopia ja päästä yli. In life, in general, as well as in marriage, there's good and bad times, and you just have to learn to live with that, and you have to talk things through to get it going again. Thank you so much. Kiitos. Kiitos.